Töitä tein, töitä tein, töitä tein. Jaha, työpäivä blogia. Tai työpäivä ja työpäivä. Tuotiin juuri tossa tällainen läpytin. Ja läpyttimestä pitäisi saada valokuvat talteen. Siinä on kiintolevyn ruuvit. Läpyttimestä jo pitäisi saada kuvat talteen. Ihme rytinää kuuluu katolta, niin siellä on ruukin setä. Ruukin setä joo rymistelemässä. Jaha. Mitäs kaikkea täällä on? Täällä on virtajohto. Laitejohto, tässä on virtajohto. Okei. Nyt tää on väärinpäin. Sitten siinä on meillä ulkoinen levy. Selvä. Että palataanpas hetken päästä asti. No niin, tossa on itse kiintolevy. Tossa on meillä ST-lapsin adapteri. Adapteri paikoille ja sitten tuolta USB-johtoa. Adapterin sähköä. Sähköä ja virtaskaa. Nyt kone alkaa mouroamaan tuolla. Löytynyt uusia laitteita. Pikkasen on toi levy entinen. No niin, poistetaan noin turhat metallit, niin saadaan toi liitin paremmin kiinni. Sitten se näemmä pätkähtää sen 40-gigainen kiekko tonne. Sitten vaan sieltä yksinkertaisuudessaan meikäläinen. Täältä. Tuo hakemisto. Otetaan talteen. Väärä paikka. Tonne. Tolle. Sitten menee aika X. Se rauskuttelee siinä jonkun aikaa. Tää on kaikista helpoin tapa omasta mielestäni. Napanatletta näitä nautta. Sellaista. Palataas tuonempana astian taas. Siinä se nyt rallattelee. Menee joku parikymmentä minuuttia, puoli tuntia toivon mukaan. Kun muisti, että mitä ohjeistettiin, eli sieltä tarvii saada vaan tuon yhden käyttäjän valokuvat, ja noita näyttää olevan tuolla 14,5 gigaa. No, sitten tämä on tätä, tällainen.